Haha, tehdään yhdistelmävideo. Tämä on yhdistelmä kaupallista tiedotetta ja vähän tämmöistä niin kuin ohjettakin tässä niin kuin samalla. Tota. Eli aloitetaan tällä kaupallisella puolella. Eli meillä on tällä hetkellä hyllyssä enemmän ajovaloumpioita, mitä meillä on koskaan ollut. Tämä on myös semmoinen suuria näitä mysteerisiä juttuja näissä realisointihommissa, että on taipumus, että saman kategorian osaa tulee niin peräkkäin. Että jos tulee ensi 200 pakoputkea, niin kyllä sitten tulee kuukauden päästä jostain taas 200 pakoputkea, ja sitten voikin mennä puolitoista vuotta, ettei tule mistään aiduttakaan pakoputkea. Mutta nyt on niinku juttu ollut nämä Näitä on tullut useammastakin paikasta, niin kuin runsaasti ja, ja tota, melkoisella valikoimalla, että meillä on niin kuin tyyliin vanhemmasta päästä, niin tuossa on vaikka kolmoskoppaseen Escorttiin löytyy uutta ja tuossa uutta. Ja on ed-korisen sivikkiin tosi valitettavasti vaan vasenta puolta ja, ja sitten on kaikki taas tuolla esimerkiksi ihan uusimpiin transitteihin 14 vuosmallista eteenpäin ja tuo valtava laatikko on T27 Avensikseen ja ja tota, mitäs täällä oli vielä, Fiat Mareaa ja Matsina 323 eri versioita, kun niissäkin on aika paljon kaiken näköisiä erilaisia umpioita. Eikä tässä ole todellakaan siis kaikki, vaan näitä on täällä, täällä tota, tuolla on vielä tuonne seinällinen umpioita. Näitä riittää nytten, nytten, että tuo kannattaa Korealla talteen, koska täältäkin on paljon semmosia, mitä varmuudella ei enää saa ja kohte ei ainakaan enää saa. Eli, eli no tossakin on, meillä on BMW E4 löytyy tota, pelkästään Koupe-malliin löytyy neljää erilaista umpioa. Sitten oli vielä jotain tota, jotain tota sedanin kautta farmarimallinkin oli niihin. Ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta sitten semmoinen yksi toinen juttu, että kun haluatte jotain meiltä ostaa, no ensinnäkin ah, älkää huutako tämän videon kommentteihin niitä kyselyitä, että onko sitä, onko tätä. Koska YouTube-kommentteja tulee hei tällä hetkellä sellaista tahtia, että, että se, että mä kerkeisin niihin kaikkiin vastaamaan, niin se on niin kuin ihan mahdotonta. Enkä mä voi laittaa esimerkiksi isäukkoon niihin kirjoittelemaan, koska hän ei sitä osaa tehdä. Ni, niin tota, tois, toisin sanoen, niin, niin tota... Se, se on niin vähän huono kanava. Eli jos te haluatte jotain ostaa tai kysyä, onko jotain osaa, niin paras on tietysti se, että laitatte sieltä torin verkkokaupan kautta tota, Yhteydenotto pyynnön tai sieltä sen niin nappulaa painatte, että ota yhteyttä, niin silloin helpoimmillaan tietty se, että jos te vielä löydätte sieltä nyt ihan sen hakemanne, niin, niin silloin mä tiedän heti, että mistä on kyse. Että ei tule tätä normaalia tulkutusta, että joku kysyy, että hän tommosen mats, hän tarvitsisi laturin. Sitten mä katson, että no meillä on neljää erilaista hyllyssä, niin mikäköhän se niistä mahtaa olla. Se niin yksilöisen suoraan. Mutta sitten sen Torin kanssa on nyt vähän ollut, niin kuin varmaan kaikki on lukeneet lehdistä, niin pikkasen semmoisia teknisiä ongelmia, eikä se ihan ole se uusi, uusi sivustomalli niin lähtenyt toimimaan niin kuin sen piti. Ja se koskee nyt meitäkin sillä että meillä ei toimi tällä hetkellä ne toriviestit, eli se pikaviestipalvelu ei ole yrityksillä lainkaan käytössä. Vaan kun te lähetätte meille sieltä viestin, niin siitä generoituu meille sähköposti, ja me vastataan teille sitten myös sähköpostitse. Idea on ihan nätti, mutta sitten siinä on semmoinen juttu, että, että ensinnäkin A, teillä täytyisi olla siellä torissa semmoinen sähköposti, mikä toimii, ja sitten sähköpostilaatikko ei ole täynnä. Ja sitten on toinen, että jos teillä on vielä käytössä näitä kaikki Hotmailin ja jahuun ja muita tämmöisiä vanhoja sähköpostiosoitteita niin suosittelen lämpimästi vaikka Gmailiin siirtymistä, koska esimerkiksi Hotmaili on ihan katastrofaalisen huono. Koska kun me vastataan teille sinne, niin se menee erittäin suurella todennäköisyydellä Hotmailissa roskapostiin suoraan, koska se Hotmailin roskapostialgoritmi ei osaa kunnolla ilmeisesti mitään muuta kieltä kuin englantia. Plus, että jos me vastataan siihen, niin siinä tulee niinku kuvana se alkuperäinen torin yhteydenottoviesti, niin pelkästään se, että sitä kuvadataa on siinä viestissä mukana, niin osa sähköpostosotteessa heittää sen suoraan roskapostiin. Gmailin kanssa sitä ongelmaa esimerkiksi ei juurikaan ole. Ne yleensä nyt tulee perille, kunhan te tajutte katsoa se sähköpostia, niin mikä tietysti on siellä miellyttävää. Ja, ja, varmuuden vuoksi kannattaa vielä se puhelinnumerokin siihen laitella, laitella, mikä saa siihen erikseen syötettyä, että jos mä vastaan teille sähköpostiin eikä kuulu mitään, niin mä oon niitä sitten tyyliin pari kolme kertaa viikossa soitellut läpitte. Että eikö ole vaan huomattu, että se vastaus on tullut. Mutta ei siitä sen enempää. Tässä oli tämä kaupallinen tiedotuspuoli. No sanotaan nyt, että on tuolla vielä syyläreitä ja pakoputkiakin ihan muutamia, että niitäkin saa ostaa. Mutta sitten tämä niin kuin niin sanotusti tämä osia, osia, osia saakamme seuraava osa, eli juuri nämä ajovaloumpiot. Niin. Aloitetaan sanomalla sillä, että kun olin itse asentajana hommissa ja varaosamyyjänä vieraalla töissä, niin ei varmaan juuri missään muissa osissa ollut niin korkea palautusprosentti ajovaloumpioissa, mitä myytiin uusia. Ja mä sanon ihan suoraan itse, että se ei ole siitä, että ihmiset ostaa niitä. No kyllä ne os, ihmiset ostaa niitä vääriäkin, kun sekin on aina suuri mahdollisuus. Mutta yleisin syy siihen, minkä takia niitä tuli takasi, oli se, että uudesta umpiosta ei saa. No siinä oli kaksi syytä. Joko sitä ajovalon perussäätöä ei saa tehtyä. Eli se osoittaa aina liian alas tai liian ylös ja säätövara loppuu kesken. Ja sitten ihan semmoissakin autossa, missä ei ole keulaa kolaroitu, että se on vähän vintivänti minne päin sattuu. Ja sitten oli se toinen klassinen juttu, että niissä autoissa, missä on, täytyy se ajovalon korkeudensäätömoottori siirtää vanhasta umpiosta uuteen, koska tarvikkeissahan sitä ulkosta säätömoottoria ei yleensä tule mukana, niin sitten oli toinen ongelma se, että sitä ei saanut millään paikalle. Eli se hahlo siellä umpion päässä oli kerta kaikkiaan sen mallinen, että sitä sitä tota, säätömoottorin palloa oli mahdoton saada sinne paikalleen. Nämä on ihan todellisia vikoja. Niitä, niitä, niitä oli, oli ihan jonkun verrankin. verrankin. Ja sitten aina siitä tuli asiakkaiden kanssa hirvittävä kinaa, että no minkä takia te nyt sitten tilaa hänelle jotain muun muunlaatusta umpiota niin kuin tilalle, että, että, kun nämä tykit ja depot ja klokkerholmit ja lorot on nyt ihan Ihan kaikki niin kuin paskoja, niin miksi tätä tilaa sitten niin kuin jotain OE-laatusta tilalle, että kyllähän se maksaa. Niin siihen on ihan yksinkertainen selitys, eli se, että niitä ei saa. Eli tämä on semmoinen, mitä ei kans ihmiset ymmärrä, että missäs mulla olisi. No tuolla on esimerkiksi mulla Valeon umpio, Renault 19, Valeon laatikossa. Ja tuolla on jotain Opel Corsa B ja mitä meillä tuolla vielä mahtoo olla. Tuolla on jotain vanhaa Ford Transitia. Niin, miksikö niitä ei saa? niin sen takia, kun ne valeot, hellat ja bossit on samoja kuin ne, mitä niihin autoihin uutena hakataan tehtaalla kiinni. Eli tässäkin on taas se, että ei ole mitään mystistä Volkkarin omaa tehdasta, vaan on on alihankintaosia kaikki, käytännössä näiltä muutamalta suurimmalta. No VV nyt käyttää sitä tsekeissä olevaa yhtä, mä en ikinä muista mikä sen nimi on, mutta mutta tota, joku ala-alakava, alkava, missä niiltä tuleekaan sumpioita. Mutta kuitenkin, niin näitä Valeon ja Bossin muita oelaatuisia umpioita ei yleensä saa, kuin muutaman vuoden sen jälkeen, kun se kyseinen automalli, mihin ne sopii, on valmistuksesta päättynyt. Eli ne on semmoinen sen niin automallin valmistuksen sivutuote, mitä se alihankkija myy sitten omassa laatikossaan merkkiliikkeen osa halvemmalla hiukan. Se on siinä niin idea. Eli Valeon tai Bossin ei kannata mihinkään 15 vuotta tai 10 vuotta vanhaankaan autoon käytännössä tehdä enää umpioita. Xenoneita nyt välillä on vielä, että niitä saa pitempään. Esimerkiksi Hella on pitänyt välillä mystisenkin pitkään tuotannossa vaikka jotain Skoda Superbin umpio, Ihan siksi ilmeisesti, koska niillä on ollut kysyntää. Mutta mut sen pienen ajan jälkeen niin muuta ei sit saa käytännössä kuin näitä, mitä meilläkin tässä nyt tämä koko seinä on tässä. Ja Mä aiemmin kirosin näitä kanssa alimpaan helvettiin, mutta mä olen nyt jonkun verran muuttanut tästä sillä tavalla mielipidettä, niin kun on tullut noiden niin tiettyjen niin kun kautta näistä kaikista toimitusketjuista ja muista vähän niin parempaa, parempaa käsitystä. Eli nämä kaikki, riippumatta siitä, millä merkillä nämä nyt on, onko ne tykkejä, depoja, loroja, on kaikkia autodokit sun muut, myös Johnsia ja Van Veselia sun muuta. Nämä tehdään kaikki Taivanissa ja todennäköisesti samalla tehtaalla. Ihan jo näkee siitäkin, että, että, vaikka olisi eri merkkisiäkin, niin silti nämä käyttää samoja osanumerointeja. Eli niissä on suoraan samat osanumerot päällä. Vaikka, vaikka niin periaatteessa tykki on eri kuin depo, niin näkee jo kaikki fontit, kaikki on niin kuin samoja, tuossakin lukee tykki, niin se on tunnäköisellä taralla ja sitten on depon taralla, niin siinä on samat fontitkin. Eli ja, esimerkiksi ei missään Tanskassa ole tehnyt yhtä ainutta umpiota viimeiseen 40 vuoteen. Että ne on näitä samoja, mitkä on Klockerholmi vaan pakannut omaan laatikkoonsa. Ni, niin tota, mä ennen olin sitä mieltä, että Jeesus mitä paskaa, kun niitä kanssa tapeltiin. Mutta nyt kun mä oon myöhemmin tajunnut, millainen nämä hommat menee, niin mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi olla hei, pelkästään kiitollisia, että jos joku jossain toisella puolella maailmaa vielä jaksaa 30 vuotta vanhaan autoon oikeasti toimittaa uusia ajovalumpioita. Usein vielä semmoisiin automalleihin, mitä ne ei ole koskaan edes siellä Taivanissa siellä saarellansa nähneet. Että niihin väkerretään niinku euromallin umpioita ja ne edes suunnilleen sopii niihin autoihin paikalleen. Välillä sopii ihan hyvinkin. Niin mun mielestäni siitä ei voi olla mitään muuta kuin niinku kiitollinen, että saa edes niitä. Ettei jos sen armoilla, että joutuu menee merkkiliikkeestä hakemaan se. Se oli siis myös semmoinen, kun ihmiset sitä nalkutti, että miksei saa olla, miksei saa tuosta. Niin ihan jos se, että kun se on ollut 10-15 vuotta vanha, sanotaan se 15 vuotta vanha auto, minkä arvo voi olla muutamia tonneja, varsinkin joku halvemman vehje, niin muniko menee marmonitiskilt hakemaan siihen 500 euro umpio, siis kappalehinta 500 euroa. Ei kauhean moni. Niin siitä niin pitäisi nyt ymmärtää se, että se, että näitä ylipäätään nyt tehdään ja saa, niin se on jo aika kova juttu. Ja se on semmoinen tietyn näköinen niin toimittajaketjun ja teollisuuden mun mielestä, niin mestarinäyte, että ne sopii edes niinkin hyvin paikalleen, mitä ne sopii ja että ne toimii ja niillä yleensä nyt näkeekin vielä jotain. Että et, tota... Tämä on nyt tietysti vaan taas mun mielipiteeni, mutta, mutta silloin, kun näitä välillä katsoo, että miten monimutkaisia nämä noissa uudemmissa on, ja miten tarkat niistä täytyy, kuitenkin ne mitatkin osuu kohdilleen, että ne sopiisin keulan läpeen niin kuin paikallensa. Koska yleensä, jos nyt kolaroimata auto keulastaa, niin ne sopii jopa hämmästyttävän hyvin. Se toisaalta kyllä kertoo myös siitä, että miten paljon kaikki tietokonemallinnus on kehittynyt, mutta kuitenkin, niin, niin tota, se, että et niistä saadaan semmosia, että ne niinku kelpaa täällä, kuitenkin, niin siitä pitäisi nyt, ei saisi olla vihanen siitä, että sitä valokuviota nyt ei saa aivan niin viimeisen päälle aina kohdalleen, vaan varsinkin, jos sulla on joku vanhempi vehje, niin voisi olla ihan kiitollinen siitä, että jostain saa ylipäätään näitä, mutta meiltä nyt saa, näitä on, on täällä aika paljon, paljon nyt, että mä laitan linkin sinne Perinteisesti sinne verkkokauppaan, sinne niin päästä sieltä selailemaan, mutta näitä on täällä tosiaan niin kuin tällainen aika paljon. Ja joo, mä tiedän, että on järkyttävä siivota, että koitetaan nyt tässä kesän aikana saada jollain tavalla niin kuin taas eteenpäin, eteenpäin, mutta kun homma on niin älyttömästi kaiken näköistä ja kaiken näköistä, niin se tietysti sen nyt pikkasen sellainen aiheuttaa, että ihan kaikkea ei meinaa aina ehtiä. Mutta täällä näitä on joka tapauksessa on hyvin runsaasti. Lisää vissiin on vieläkin tulossa. Jee.